Alevi Korento, mitä täällä nyt tänään tapahtuu? Täällä on oikeudenkäynti. Tuossa haasteessa sanottiin, että oikeudenkäynti koskee jotakin poliisien vastustamista. Mä en semmoisesta tiedä tuon taivaallista, koska mä ikinä elämässäni poliisia vastustanut. Mutta semmoisiin tuossa haasteessa sanottiin. Ja sitten siellä puhuttiin jostain mielenosoituksesta. Mä en ollut muuta kuin kävin vaimoni hauralla ja kävelin Helsingin kadulla ja sitten poliisit pussitti meidät semmoiseen kadun väliseen tilaan. Ja nyt on sitten oikeudenkäynti siitä, että et ollaan vastustettu poliisia kauheasti. Mä oon sen verran kuuro, että mä en siis kuullut yhtään mitä ne poliisit edes sanoo siellä. Saatikka, että ne olis kieltänyt mun jotakin. Ja mä kysyin niiltä monta kertaa, että minne saa mennä, niin ne näytti sitten tonne, niin mä menin sinne pussiin sitten, kun ne käski. Että tää on niinku se totuus. Et siinä oli se nyt, minkä vuoksi sä olet nyt täällä. Mä en oikeastaan ymmärrä, koska en mä ole poliisia vastustanut. Niin, mutta sä oot epäiltynä kuitenkin. Mitä? Olet epäiltynä kuitenkin. Joo, epäiltynä, niin joo. Poliisin niskoittelusta poliisia vastaan, semmoista sanaa ne käytti. Joo, selvä. Kiitos tästä. Mikael Kivivuori, olet tuolla oikeussalissa käynyt ja mitä täällä nyt tapahtuu? Täällä on tosiaan korona-oikeuden käyntejä, mutta ei käydä tätä valtavaa rikollisuutta, mitä ihmiskunta ja suomalaisiin kohtaan on tehty, tätä valtiopetosta ja joukkotuhanta rikosta, mitä koronarokotteilla näillä täysin tieteellisillä ja järjenvastaisilla laittomilla koronatoimenpiteillä aiheutettu. Niin niitä ei käydä, vaan nyt käydään sitä, että meitä vastaan valtio käy, koska me yritin ilmoittaa näissä mielenosoituksissa. Ja silloinhan perustuslaki suojeli meidän oikeutta kokoontua, ja siinä on tietyt kriteerit, mitä poikkeusoloissa perustuslaki voidaan niin kuin viedä hetkeksi, vaikka et estää kokoontuminen. Mutta poliisi ei millään nimellä, ja nämä avin säännökset, se ei ollut sen poikkeustilanne, kriteerit ei täyttynyt, ja poliisi toimii täysin laittomassa, kun se lähti hajottamaan aggressiivisesta väkivaltaisesta huijateina valehdella meitä ihmisiä silloin 2021. vappuna, mutta nyt oikeudessa tosiaan ne ei anna meitä todistaa tätä asiaa. Ne ei suostu hyväksymään sitä, että viranomaiset toimivat väärin ja laittomasti, ja me ei saada mitään. Meillä on todisteja, meillä on pari lääkäriä, yksi toimittaja, erilaisia tilastoja, kaikki isot videosarjalta lähdevät, että mitään ei saada käyttää tässä todisteessa. Tämä on aivan niin kuin Neuvostoliitto tai Pohjois-Korea, aivan naurettava. Sitten keskitytään siihen, että kuka marssi missäkin kohdassa nurmikkoa. Mietitään, kun yli 15 000 suomalaiset on kuollut näihin koronarokotteisiin. Käytännössä silloin olisi influenssa ja korona-aikoihin vuodessa kuoli joku 500, normaali tällaisen ylähengitystekoon. Nyt kuolee joka kuukausi se 500 näihin geeniteknologisiin koronapiikkeihin, joka kuukausi. Miksi te nyt yritätte siellä marssia, jossa, kun nämä pitäisi käsitellä oikeudessa ja he estää kaikki tällaiset asiat? Jos olisi sairauteen, teholla tilaisuudessa työikäisten sairaudet diagnoosit 8-kertaistuneet, 800% kaikkien lääkäreiden ja hoitajien sairauteen ja päättäjien pitäisi herätä tähän. Mutta nyt kun me ketä puhutaan tästä, niin meitä estetään kertomaisista asioista. Aivan naurettava sensuuri totalitarismisessa näytös oikeudenkäyntiin. Ja tosiaan eilen illalla vasta päivällä saatiin tieto puolipäivä ennen, että mitä meidän todisteita todistajia ei saada käyttää meidän puolustukseksi. Hauskaa. Suomi 2023. Mennään takaisin oikein. Selvä, kiitos. Joo, kiitos tästä. Aki Nummeliin, oliko nämä paremminkin niskotteluoikeudenkäynti nytte, vai miten tätä voisi sanoa? Niin, nyt oli siis kysymys siitä, että vappuna 21, kun tämä oli, sitä puhutaan koko ajan siinä niin kuin ikään kuin sumppuna, mutta et niin kuin, siis nyt oikeudenkäynti on siitä, että niskoittelivatko syytetyt sit siellä Finlandia-talon edustalla niin kuin poliisin antamia hajantumiskäskyjä vastaan. Eli se sumputustilanne, mistä kaikki puhuu, niin on niin kuin pidätystilanne. Siinä kohtaa ikään kuin ei ole syyttäjän mielessä tapahtunut enää rikosta, vaan siinä vaan niin kuin pidätettiin ne epäillyt. Eli nythän me ollaan siis käyty tätä keskustelua siellä oikeussalissa tästä, että miten ne hajantumiskäskyt poliisi sitten on välittänyt, ja näyttää siltä, että ylivoimaisesti suurin osa näistä mielenosoittajista ei ole edes voinut kuulla sitä niitä hajantumiskäskyjä, jolloin he ei ole myöskään voinut syyllistyä tahallisena niskotteluun poliisiin vastaan. Eli nähdäkseni joka tapauksessa
suurin osa syytetyistä nyt jo yksistään sillä perusteella pitäisi vapauttaa. Ja toinen syy on sitten se, että siinä poliisilla ei nähdä puolustuksen mielestä ollut riittävästi toimivaltuutta, koska sitä mielenosoituksen keskeyttämistä ei ollut tehty kokoontumislain ja hallintolain ja perustuslain mukaisesti. Ja sitten edelleen, mihin myös vedotaan, on Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytäntö. Eli Euroopan ihmisoikeustuomioistuin sijaitsee Strasbourgissa, Ranskassa, ja se tulkitsee Euroopan ihmisoikeussopimusta, joka on siis Suomen perustuslain yläpuolella. Ja sen oikeuskäytännön mukaan niin rauhanomaisen mielenosoitukseen osallistumisesta, jos se mielenosoitus on ollut rauhanomainen, niin ei saa seurata rikosoikeudellisia rangaistuksia. Eli sen takia, sillä jos noudatetaan sitä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen käytäntöä, niin silloin yksikään syytetyistä niin ei saisi saada sakkoa. Et vähintäänkin heidät sitten pitäisi niin kun tuomita, siis jättää tuomitsematta rangaistukseen. Se tarkoittaa sitä, että vaikka heidät todettaisiin syylliseksi, niin heille ei määrättäisi minkäännäköisiä sakkoja maksettavaksi. Joo, koetko tämän kaiken niin myönteisenä nyt sitten tämän lopputuloksen? Siis lopputuloshan tulee nyt niin, vasta 25. syyskuuta, ja nythän ei tiedetä, mitä sieltä tulee. Mut kumminkin niin ei niin paljon tule sitä, kun näytti niin kuin tuomioita. Niinkö? Niin, siis siellähän nyt jo on useampi henkilö, jolle esimerkiksi ei ole toimitettu haastehakemuksia, jolloin heidän osaltaan niin kuin se asia on jäänyt niin sanotusti sillensä. Elikkä syyttäjä joutunut luopumaan syytteistä heitä vastaan. Ja sitten siellä on yksi, mikä jo ennen oikeudenkäyntiä niin kuin vapautettiin tästä syytteestä. Ja kyllä mä oon vakuuttunut, että joka tapauksessa erittäin iso osa niin kuin syytetyistä niin vapautuu joka tapauksessa niin kuin sillä perusteella, mitä nyt oikeudenkäynnissä on esitetty ja todistettu. Selvä. Kiitos tästä. Kiitoksia. Joo, hei. Mulla on tässä Mikael Kivivuoren asianajaja. Ja kertoisitko nimesi ensiksi? Joo, OTM. Oikeustieteen maisteri, lupalakimies Lauri Saarala. Selvä, kiitos siitä. Ja mitä mieltä olet nyt tästä, että oliko nämä loppujen lopuksi sitten niin kuin tämmöiset niskotteluoikeudenkäynti tämä, vai miksi tätä voisi luonnehtia? Niin, tämä oli ehkä tämmöinen joku näytelmä, minkä viranomaiset oli niin sanottu näytösoikeudenkäynti, tai ainakin Kivivuoren osalta, niin hänenhän kaikki nämä kirjalliset ja henkilötodistelut evättiin, ja sitten hänen tämä sananvapaus täällä käräjäoikeudessakin, niin kyllä se koko ajan keskeytettiin, ettei hän saanut niin kuin esittää niitä taustoja, motiveja itse tavallaan, että se oli hyvin niin kuin käräjäoikeus oli tavallaan puolueellinen, että sitten pitäisi syyttäjän ja vastaajan olla niin kuin tasavertaisessa asemassa, mutta se oli pelattu sillä tavalla, että Kivivuorelle ei ollut mitään mahdollisuutta puolustautua. Että se tavallaan niin kuin kuvastaa tätä suomalaista yhteiskuntaa, missä pappo mielenosoituksen, niin olet väärässä paikka väärä aikaa, niin toisessa saat esittää mitä vaan ja tehdä, mutta sit, jos sulla on väärät mielipiteet, niin sä oot vaarallinen tässä yhteiskunnassa. Niin. Tuntuuko siltä, tuleeko tuomio, minkälainen? No ei, se on ihan mielenkiintoista nähdä. Kyllä nämä pitäisi nyt kuitenkin olla sillä rehellisiä, että ainakin osa täällä ihmisistä oli joutunut sinne niin kuin mottiin, vähän niin kuin tullut eri kautta sinne, että toinen oikeuden osa ainakin pitäisi ylätä, mutta ja hovioikeus voi olla, että ei ota sitten valitusta käsittelyyn, että siinä on tietysti semmoinen oikeusturvaongelma. Joo. Mutta yritän nyt loppuun asti. Joo. Selvä, kiitos tästä. Kiitos. Mikael Kivivuori, mikä on sinun loppulauselma tästä oikeudenkäynnistä? Toinen on ihan kiva, että mä saan lausun nyt kameralle, jota mä en saanut tuolla oikeudessa lausun mitään, mutta yritettiin hiljata aivan täysin kaikissa mahdollisissa asioissa tavallaan. Niin. No sanotaan nyt loppulauselmaan se, että tämä olisi tosi tärkeä ennakkotapaus Suomelle, koska nyt käytännössä nyt geeniteknologisista mRNA-koronarokotteista kuolee noin 500 suomalaista kuukaudessa. Eli saman verran mitä influenssasta koronoista niin vuodessa niin ihmisiä kuolee, niin kuolee kuukaudessa. Ja jos nyt tavallaan tämä etenee jokin hoviin, niin todennäköisesti voi olla, että kerran mitä todisteita ei otettu vastaan ja mitä todisteita ei päästä todistamaan käytännössä,
niin sittenhän tässä ehtii kuolleen noin 2500 suomalaista jo. Että siinä on tuomaret ja syyttäjän kädet on verissä. Ellei tietenkään sit saa jollain tavalla jotain rikostutkinta näitä rikoksia vastaan ja tällainen, niin jotain muut kautta huomioon. Esimerkiksi nyt kun me mennään levittämään nämä meidän todisteet, sitten laitetaan nettiin, sit, että jos sitä kautta leviää, että saataisiin ihmiset huomaamaan, että minkä sensuroitu tänne Neuvostoliitto kautta Pohjois-Korean meininki Suomessa on tässä oikeuslaitoksessa. Tämä on selkeästi tänne vallankauppaus tässä, että nämä on niin ylimmät johtajat on mistä tahansa laitoksessa, on sitten oikeus laitos tai joku keskusrikospoliisi tai joku vastaava, niin ne on niin jollain tavalla niin näitä korruptoituneet tyyppejä, ketä tässä on ollut, ketä ei halua Suomen parasta, ja sitten nämä toiset vaan tottelee käskyä. Siinä ei ole niin mitään ero Natsi-Saksaan käytännössä. Nämä vaan kaikki perustelevat, että he totteli käskyä. On sitten tuomarit ja syyttäjät tai sitten just poliisimiehet tai jotkut vastaavat. Ja tuolla oli esimerkiksi, lopussa syyttää ja perustelee, sen takia, että täytyy kääntää niin nämä tapaus, niin kuin, että ihmisen vastaan, että me oltaisiin, niin me tuomittaisiin tässä, että pitää poliisin kunnioitus yllä. Mutta kun nimenomaan tällaiset tapaukset, missä poliisi on toiminut laittomasti ja poliisilla on kerrottu etukäteen, monta viikkoa ollut aika ottaa selvää, ja just tavallaan myös nämä rikokset, mitä me mielenosoittajat oltiin estämässä, nämä kansanmurhat ja joukkotuhonot ja vallankaappaukset ja kaikki muut syrjintärikokset ja hurumykket, mitä rikossumaa tässä me yritettiin estää kertomasta, niin poliisi, niin tämä on siis aivan naurettava, että miten tavallaan niin poliisi niin toimisi, että siinä olisi, niin kuin, olisi pitänyt toimia ihan erilainen. Ja niin nyt poliisin pitää lähteä tutkimaan näitä rikoksia, ja alun perinkin, kun poliisi rikkoi lakeja, niin he olisi pitänyt ottaa selvä näistä, että miten avi valehtelee. Ja vastaavat, ei ollut mitään yleisvaarallista tartuntatautia, jolloin perustuslain takaama kokoontumis- ja sananvapausoikeuksia ei saisi rikkoa. Et tässä on niinku selkeästi, oli täysin puolueellinen tämä käräjäoikeuden tuomari, eli hän otti kaiken se, mikä niinku on viranomaisia raskauttavaa ja mikä kertoo viranomaisen väärinkäytöksiä, niitä ei otettu niinku huomioon lainkaan, eli niitä ei saanut todistaa. Eli tämä on tosi erikoinen, miten tavallaan mätätä systeemi Suomessa onkin oikeuslaitoksessa. Ja jos nyt mennään sitten varmaan hoviin, mutta mä meneekö sitten puoli vuotta vai mikä siinä on sitten? Hurjaa rikosten peittelyä. Just kuulin nostaa, että jossain puolueessa tiedettäisiin jo eduskuntapuolueessa nämä koronarokotteet, että ne on niinku tappavia tällä pikkuhiljaa, niin hidas tappaja. Mutta sitä ei haluta kertoa kansalle, että kansa ei menisi paniikkiin. Mä olen nyt sillä mieltä, että lähtisi nyt tiputtaa sitä kertoa aika tosi nopeasti. Edes tällainen, että käykää ottamassa laboratoriotestit, että miten teidän veri voi. Ja siinähän näkyy just, että varsinkin eikä tasannut nyt vaarallisimpia aineseriä näistä rokotteista, niin me saataisiin heti hoidettu, kun me lääkärillä kumminkin jotain hoitoja. Ja me tarvittaisiin lisää resursseja ja tutkimus tavallaan niin apua niin valtiolta sillä, että näitä oikeasti päästäisiin tutkimaan, että mitkä hoidot auttaa mihinkin ongelmiin ja saataisiin pidetty suomalaiset hengissä ja terveellisinä. Että nyt tosiaan mun yksi päätodisteista oli tämä, että THL on uusimman tilaston mukaan työterveyshuollon sairausdiagnoosista on noin 8-kertaistunut, eli 7-96% noussut tässä koronarokotusten jälkeen, mikä on aivan käsittämätön määrä, että 20%kin nousu olisi suuri. Niin tavallaan nyt niin tasatarkka yhteys on tuohon koronarokotteisiin, niin kaikki ne sairastumisetkin me saataisiin estetty, päästä nyt hoitamaan heti. Eli se, että älkää pelätkö sitä, että kansa pelästyy tai suuttuu teille. Kyllä kansa antaa anteeksi, kun te nyt lähdette hyvien puolelle, päättäjät. Ja nyt oikeasti laitetaan ne rohdot ja avut keräin. Ne avut on välttämättä kalleita. Monta, esimerkiksi paasto on tosi hyvä, se on ilmainen ja kaikenlaisia muitakin juttuja, millä pystytään näitä koronarokotteiden myrkkyä saamaan elimistössä pois ennen kuin ihminen kuolee. Eli siihen nyt päättäjälle message. Kaikki lähettäkää tätä päättäjille ja poliisille, että nyt tavallaan totuus julki rahoi rokotettujen pelastamiseen ja auttamiseen. Ihan sama kuka auttaa, mä en tätä sitä rahaa, mutta et ihmiset pelastetaan, suomalaiset pelastetaan. Kiitos. Voiko tämmöinen oikeudenkäynti rajoittaa mielenosoitusoikeutta? Mä koen, että tämä on just tärkeä tämän ennakkotapaus, että tässä pyritään siihen, että asteittain meitä viedään tässä totalitarismiin, missä kansalle ei ole mahdollista tavalla puuttua vallan väärinkäytöksiin, varsinkin tässä isoihin rikoksiin, mitä just korkean valtiojohto niin tässäkin tapauksessa tekee. Että sitä viedään niin asteittain, niin mikä tahansa totalitarismi syntyy, ja tässä yritetään, mutta toisaalta mä koen, että myös tällaiset asiat ja tällaiset niin herättelee ihmisiä. Että mäkin jaoin netistä eilen, että miten mun estette kaikki nämä todisteet ja todistajat. Tässä näin, niin sitä levisi aika laajasti Twitterissä, Facebookissa ja Instagramissa. Niin tämä tavallaan myös niin
auttaa siinä, että sitten tavallaan, että onko osa vanhoista, ketä oli poliisin väkivallan kohteena noissa mielenosoituksissa ja tällaisen aggressiivisen toiminnan, niin osa ei välttämättä uskalla tulla, kun pelkää niin paljon poliisi. Mutta sitten tulee taas uusi ihmisiä, ja sitten kun meitä on tarpeeksi monta, aina kun sanotaan, että meitä oli 10 000, niin silloin poliisi ei uskalla ajaa autolla ja hevosilla ihmisten yli, kerran meitä on niin liikaa. Mutta sitten kun meitä on sanotaan alle 1 000 siellä, niin sitten ne uskaltaa. Että on tavallaan selkeä, että nyt ihmiset tutustumaan näihin aiheisiin, tutkikaa, me laitetaan kaikki lähdeviitteet, niin ymmärrätte näin. Ja nimenomaan perustuslaki ja perusoikeuksia on tosi tärkeä puolustaa. Mä olen nyt tajunnut, kuinka fiisaat meidän esi-isät ja esi-äidit on ollut, kun ne on tehnyt meidän perustuslaki. Se suojelee meidän aivan kaikessa vielä. Ja tämä on tosi hyvin tavallaan, jos noudatetaan lakia, me voidaan aina vedota vielä perustuslakia niihin oikeuksiin. Kiitos. Selvä, joo. Kiitos tästä. Joo, tsemppi suomalaisen. Kiitos.